Lähti. Tässä saitella. Oho, mitä se tapahtui? You have to help me. Why are you telling lies about me? No. Niin 18 tuli Lidlille. Niin 18 tuli Lidlille. Niin 18 tuli Lidlille. 18 tuli Lidlille. Niin, eli 18 tuli Lidlille. Niin, 18 tuli Lidlille. Niin, eli... Siis jos mä ymmärsin nyt ihan oikein, siis 18 tuli Lidlille. 18 tuli Lidlille! Niin siis, sanoisitko vielä, niin monelta se oli? 18 tuli Lidlille, vittu! Hyi saatana. Että sä tuli suoraan sydämestä. Täällä on se yksi. Hyvä. Alle vaan, 2 on päällä. Heitto. Onko se kuuluisa Ronaldo Lebron? Onko se kuuluisa Ronaldo Lebron? Tota on hyvä. Kyllä kuuluu. Kyllä kuuluu. Hei vittu. Liikit mäkin sanoit menkään bonansa. Mitä? Vittu mä en kuuntele mitään nylistä, lähde vittuun täältä homma. Vittu hakkaan se saatana. Niin vittu, Miku, mitä vittua sä sanoit? Niin. Uganda, that's nice, that's nice. Wait, does that mean you are a nigger? Ei vittu mitään. Nice. Like niggers. Ei helvet. Tuu Sam. Mä haluaisin vähän valoa tästä sytyttää. Ui vittu! Joo. Ui saatana! Ui vittu! Haista vittu, vitun ne.